Tuossa äsken SDP:n eduskuntaryhmän puheenjohtaja Antti Lindtman totesi, että kokoomuksen varjobudjetti on jäätävää kyytiä esimerkiksi työttömille. Mitä vastaat SDP:n Lindtmanille? SDP tuntuu unohtaneen sen, että työ on parasta sosiaaliturvaa. Meidän esitykset lähtee siitä, että 100 000 työtöntä ihmistä saisi työpaikan. Kannattaisi ottaa työtä vastaan, kannattaisi lähteä töihin, että siitä saa enemmän käteen kuin se, että on tukien varassa. Nyt meillä on avoimia työpaikkoja kymmeniä tuhansia itse asiassa tällä hetkellä, ja siksi nämä ei todellakaan ole kylmää kyytiä. Me haluamme, että ihmisillä on töitä ja sitä kautta parempi toimeentulo. SDP myös totesi tuolla, tämä ei ollutkaan SDP, vaan se oli joku muun toteama. Mutta otetaan siitä kiinni, että SDP syytti myös, en muista kenen suulla, eli mä muotoilen sen ihan vain yleisesti, että SDP syytti, että kokoomus olisi unohtanut tosiaan työväestön tai jättäisi työväestön tällä budjetilla oman onnensa nojaan. Ja Lindtmankin tuossa totesi, että on tainnut tämmöinen sivistysporvariston ajatusmaailma siitä, että pidetään vähäosaisistakin huolta niin tämän varjobudjetin myötä huveta. Ovatko nämä syytökset kuinka hataria? On täysin vailla perää, koska meidän esitykset tuo 100 000 ihmiselle mahdollisuuden saada työpaikan ja kannattaa ottaa työtä vastaan. Ja ainoastaan työnteosta, yrittämisestä tämän maan hyvinvointi kasvaa. SDP on unohtanut sen, mistä suomalainen hyvinvointi tulee. Se tulee työstä, työn tekemisestä, yrittämisestä. He on lähteneet tähän vasemmistolaiseen talouspolitiikkaan mukaan, jossa asiat ratkaistaan velkarahalla, ei ole huolta huomisesta. Jos tämä on jollekin kylmää kyytiä, niin tämä on kylmää kyytiä tuleville sukupolville, meidän lapsille, jotka joutuu maksamaan tämän vasemmistohallituksen velkakuorman.